Mannerheimilta tuli sähkösanomatta, että tätä kestä teidän, hän käskee teidän vetäytyä kolhoon. Kyllä nuo lapualaiset on sitten aika erikoista väkeä, kun he kielloista huolimatta jatkavat vain etenemistä. Ukko Laurila pani sen sähkösanoman taskuunsa ja sanoi, että tapellaan ensin. Punaiset oli täällä eteläpuolella koskee ja tuolla pohjoispuolella siellä oli sitten valkoisten sotamiehiä. Isä Laurila piti puhuttelun lähteville joukoille, että tähän asti on ollut leikkiä, mutta nyt alkaa sota. Taistelutahto näillä punakaartilaisilla oli todella mahtava, sen myöskin vastustajat tunnusti. Tässä alkoi olla melko lailla ummessa tuo piiritys.